Nopeus ja tehokkuus eivät ole sama asia, vaikka meille yritetään uskotella sillä lailla, koska kiireinen ei kysy eikä vauhtisokea näe. On sitä helpompi tehdä päätös, mitä vähemmän sitä ehtii pohtia. Kiireestä on tehty mediaseksikasta tekemisen meininkiä. Todellisuudessa se on huonoa suunnittelua, kun liian paljon ahdetaan liian pieneen. Kiireellinen ei ole yhtä kuin tärkeä, eikä tärkeä ole sama kuin suuri. Kiire tulee sitä paitsi kalliiksi. Voi laskea, miten paljon asioita joudutaan tekemään uusiksi. Mitä se sitten maksaa? Kone on nopea, tarkka ja tyhmä. Ihminen on hidas, epätarkka ja nerokas. Kiitos tästä tiedosta, Albert Einstein.